Anteeksi. Anteeksi. No, moi. Mä haluaisin tehdä tällaisen LPS-videon niin kuin petseillä. Ja jos mä huomenna saan lisää niin kuin petsejä, mä saan huomenna uuden petsin. Mä voin laittaa lisävideolta lisää ja mä oon muuten... Mä oon tästä toi Mamalus, tai mä oon Emilia, koska mä oon vähän niinku tyttö. Oota. Muistakahan sit peukuttaa tätä videoa, koska tää on sit tosi hyvä. Mä niinku näyttelen ja tuohon Ilveksen ja sit mä tapaan yhden ystävänkin ja näitä alkupetsejä, niin keritään niinku vähän silleen sanottava peukuttavaa sille video, että se kenellä on YouTube, niin ne voi peukuttaa mun video. Muuten mä oon Aleksandra. No niin, nyt mä menen Ilvekseen katsomaan, niin ehkä päädytään tuohon Ilvekseen. Apua! Nähdäänkö mä Ilveksen? Ei hätää. Kuka sä oot? Ei hätää, olen Emilia. Minä olen Aleksandra. Ja olenkin nähnyt tällaista kumistusta. No, et sinä ole mikään mies, mutta Aleksandra, sinä on... Näytät tutulta. Emilia, Aleksandra! Miksi olit ton Ilveksen päällä? Mä joudun sen vangiksi. No mennään sitten äkkiä! Kiitos. Jatkuu ensi jaksossa.